Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Ensinnäkin mä haluan toivottaa Samuli sulle oikein hyvää hääpäivää. Meillä tulee 2 vuotta täyteen huomenna. 2 vuotta sitten oli maailman ihanin viikko ja oikeastaan koko se häähumu sen ympärillä. Kun me oltiin Italiassa, siellä oli kaikki ystävät, perhe. Sitten oli ne häät, jäätiin vielä Milanoon, tultiin kotiin, käytiin maistraatissa, lähdettiin häämatkalle. Se oli koko syyskuu 2 vuotta sitten oli mieletön. Ja eiköhän se ole tänä vuonnakin aika mieletön. Mutta joo, tossa videossa, minkä te nyt tuutte näkemään, on tosi paljon tällaista behind the scenes materiaalia ton päivän aikana kuvattu. Eli kymmeniä tunteja, mitä meidän valokuvaaja Joey taltioi tosta ihanasta päivästä. Ja siitä loppupeleissä tuli sitten 3 minuutin semmonen sinemaattinen, elokuvamainen, hienosti leikattu häävideo. Ja se tulee sitten tämän videon jälkeen. Mutta tossa te pääsette näkemään vähän, että mitä kaikkea materiaalia tollasen videon rakentamiseen tarvitaan. Ja siellä on kohtauksia, mitkä on toki Joey ohjannut ja otettu ihan tarkoituksella. Ja sitten on tosi paljon materiaalia, mitä se on vaan sneakisti ottanut siellä päivän mittaan. Ja saatiin silloin myös tosi paljon kehuja vieraalta, että hyvin huomaamattomasti on kuvattu koko päivä, että ei ollut mitenkään häiritsevää, niin se oli totta kai tosi ihana. Mut nyt hypätään siihen videoon. Toivottavasti tykkäätte tästä. Tää on just ehkä itselle tosi ihana muisto ja varsinkin niinku Samulille ja meidän läheisille, ketkä oli tuolla. Mut mä uskon, että myös te tykkäätte tästä ja näette enemmän tosta meidän hääpäivästä. Mut joo, annetaan videon puhua puolestaan ja kysy, jos tulee jotain kysyttävää. Hääpäivä aamuna. Mä heräsin aikaisin. Mä halusin ennen aamupalaa ottaa hetken aikaa itselleni ja mennä ulos haukkaa happea ja fiilistellä tuota tulevaa. Ja Joey oli siellä jo kuvailemassa auringon nousua. Ja jotenkin mä muistan ton hetken, että se oli mulle tosi tärkeä ja taianomainen. Mun lakkaa voi lainakas olla. Meillä on mummalakka. Aamupalan jälkeen me alettiin sit laittautumaan. Ja mun kaaso Jonna teki kampauksen. Ja Viivi ja Tuulis tuli tekemään mulle meikin. Ja musta oli maailman ihanin päätös ja ajatus just tehdä ystävien kanssa näitä juttuja, koska musta tuntuu, että päivän mittaan mulla oli jokaisen kanssa vähän niinku semmonen oma pieni hetki. Ja okei. Okay. Ja voit koska katsoa sitä mekkoa ylempäät kanssa. Irti. Nyt se lähtee. Tää lähtee. Yes. Kiitos mun ihanalle meikkitiimille ja hissiimille. Oli jotenkin niin symppistä, että aamulla toi meidän floristi, kun on italialainen hösäävä muikkeli, tuli vielä antaa ohjeet, miten tota kimppua sitten pidetään oikein. Ja hän oli vaan mun inspokuvista tehnyt kaikki kukka-asetelmat, kimput, vieheet. Ja oli kyllä onnistunut täydellisesti siinä. Sitten Sofia, otta mansikkaa vähän. Syö. Nyt saa syödä. Oh my god, minkä näköinen. Minkäkin värin. Ja sen muistakaa vielä myös meidän isälle ja Samulin isälle. Joo. Kyllä. Joo. Hyvä. Ihan kuulu tämmönen. Miten se kun meillä niinku pilaa tuolla? Eskäs. Eikö toi on ihana, kun tänä aamuna kun mä olin lenkillä ja sit mä keräsin ton oliivinoksen, niin nyt se laitetaan niinku. Se on filmillekin kuvattu muuten. Niinpä. Tämmösiä mitä nää pojit tei. Pojat tei. Yhdessä illalla meille. Apua, sä kerrot oikeesti tän. Ja siis äiti ja Tero oli jossain juhlia. Mä en tiedä missä mä oon ollut. Varmaan oot ollut jossain yökylässä. Joo. Kaikki vaan on easy as call. Muillekin taidoilla. Kyllä. Ei tiedä, mitä sieltä tulee. Ei, mulla liian, mitä mä oon hävenen. Tää on hyvä.
ja samaan aikaan miesten sviitissä valmistaudutaan. Musta näitä on niin huippua jotenkin katsoa, kun kaikki vähän jännittää. Siellä heitetään hauskaa läppää ja yritetään pitää tunnelma rentona. Oi Samuli, kun sä oot niin kummea. Onks pojat kehunut sua? Ollaan me kehuttu vähän itteemmekin kyllä. On tässä kyllä jokainen. Semmosta pientä silmäpeliä joka kerta, kun mennään. Joo, kiristää vaan Samuli. Saatte puhua keskenään ensin ihan ja heittää. Anna mennä vaan kiristää vaan. Laitat niinku sille, onko se nyt hyvä? On. En mä uskalla kiristää enää. Niin sä vaan niinku läverrät sen ja nyt ihan kuitenkaan. Sit vaan pistää kauluksia ja alas laittaa. Ja tosi isossa roolissa on myös Joeyn ohjaus, eli se tekee sen fiiliksen, että on kiva ja rento olla myös kameran edessä. Nyt on hyvä. No hyvä ne käsimerkit aina. Samuel, sä oot kovin komia kaveri. Kiitos. Tänään pitää ollakin. Ja tän jälkeen ei enää tarvi olla sitten. Vähän tämän jännittää kaikki niin paljon. Mikä jännittää? Muakin jännittää, et saaks mikä jännittää paljon enemmän kuin mua. Juppe heittää vähän kuin hyvä sinne. Niin, enemmänhän sä oot ollut paikalla kuin toi Toni, kun se on juossut tossa ympäriinsä. Niin, no mä oon niin, mennyt Toni koko on stepannut yhdestä asti. Vessa ja huoneet ja pannut koko päivän. Kellotkin soi sulle. Anna mennä vaan. Kyllä se poika on ennenkin henkseiltä, että... Aha. Ja sit Samppa kääntyy Juppeen päivä. Tuo on vitu huonosti tuo mun liini. Mikä? Paljonko sä teet sitä? Tällä. Mitä? Jätä nyt Jupellekin. Miten voi tärjistää? Ja skuolata. Ääntä tää pitää jätkä tää. Mä luulen, että ootte Hyvinkäältä saatana. Mikä tää? Kaikki on niin selviä päiviä, niin ei tässä tuu mitään. Pelottaa. Okay. No. Ja vielä kerran esille, että sä laitat sitä. Sitten kun se istuu, niin tästä lähtee satasella täysiä tänään. Joka tärkeä matsi tulos. Tila voisi tähän löysää. Hengellistä. Nyt oli aika kova vaatimus. Kaikki on jätetty jälleen. Ei enää mitään muuta antaa. Kamera käy ja ole hyvä. Rakas Sofia, ollaan tultu jo pitkä matka yhdessä. Sen takia elämä ilman sua kuulostaisi aika epätodelliselta. Lupaan, että tää on vasta alku meidän pitkälle elämälle yhdessä. Lupaan, että oon sun tuki ja turva aina, mitä tahansa ikinä eteen tuleekin. Ja sulla on aina mut sun vierellä. Lupaan olla hyvä aviomies sulle sekä hyvä isä meidän lapsille. Lupaan rakastaa sua myötä ja vastamäissä nyt ja aina. Sä oot mun mestaripiirros ja kun mä saan olla sun kanssa, mä oon onnellinen. Ja kun sä oot siinä, millään muulla ei ole väliä. Mä rakastan sua. Ja tuun aina rakastamaan. Jos pitäisi tämä lappua vesi. Ole hyvä. Rakas Samuli, kun mä katson sua sun sinisiin silmiin, muu maailma katoaa meidän ympäriltä. En tiedä, mistä edes aloittaisin ja miten pukisin nämä tuntemukset yhtä ihaniksi sanoiksi kuin mitä tunnen sinua kohtaan. Me ollaan just tässä hetkessä, sinä ja minä, vain me kaksi. Sun takia saan herätä joka aamu hymyillen. Sun takia myös minä pystyn kehittymään ihmisenä. Teet musta paremman, teet musta kokonaisen. Ja mä rakastan sitä fiilistä, jonka sä saat musta tuntemaan. Sen, että mä olen erityinen. Ja just sulle täydellinen. Mä lupaan sulle mun koko sydämen. Mä lupaan tukea sua kaikessa. Ja uskoa suhun täysin. Myös silloin, kun sä et itse usko tai uskalla unelmoida. Mä lupaan, että yhdessä me pystytään mihin vaan. Me rakennetaan päivä päivältä
meidän omaa rakkaustarinaa. Sä olet elämäni rakkaus ja mä olen ikuisesti sinun. Rakkaudella, Sofia. Pitäis se kirja vielä siihen hetkeen. Se, mutta kun sä luit sitä, pidä sitä kirjaa. Ai niin tällä. Mä otan sun treeniä ja kuuntele, Samuli. Käänny. Sofia olisi mukamassa siihen. Käänny. Leikitään tosi. Ennen tota first lookia Samuli ja Joey oli ottanut muutamat klipit jo valmiiksi. Sydän hakkas ihan hulluna ja se hetki, kun mä kosketin Samulin olkapäätä ja meidän katseet kohtas, niin se oli mieletön tunne ja musta tuntuu, että oikeasti kirjaimellisesti koko maailma katosi meidän ympäriltä. Me mentiin ihan johonkin omaan rakkauskuplaan. Me katsottiin toisiamme vaan silmiin, suukoteltiin, sanottiin ihania asioita ja toi hetki on vaan ikimuistainen. Mä nyt vasta aloitin, olkaa hyvä. Ja sen jälkeen, kun me oltiin saatu toi ihana hetki vain meille kahdelle, niin Joey otti ja ohjasi vielä muutamat tollaset details ja täyteklipit sitä hääfilmiä varten. Okei, okay, Sofia valmis. Sit voidaan kävellä. N, Y, T ja nyt. Stoppa siihen. Ja ole hyvä. Ja saa kääntyä. Tää oli myös aivan ihana hetki tuota päivää. Meillä oli first look mun rakkaiden kanojen kanssa. Ja mua jännitti jotenkin niin paljon, että he näki mut. Ja siinä mä sitten nyhkytettiin ja halailtiin. Mä näin niinku jotain kuvia ja videoita, mutta ei se siitä niinku välity samalla tavalla. Niin. Meidän vihkiseremoniahan oli vaan muodollinen vihkiminen, eli meidän ystävä Anni piti ton tilaisuuden. Ja sitten jälkikäteen, kun tultiin Italiasta, niin käytiin Suomessa maistraatissa vahvistamassa meidän avioliitto. Meidän rakas ystävä Petra lauloi ton ihanan biisin, kun mä astelin alttarille. Ja tässäkin kävi itse asiassa hauska kämmi pari kertaa, eli toi biisi alkoi liian aikaisin. Me ei oltukaan vielä valmiina kävelemässä, mutta ei se mitään. Uusi yritys. Jos sä oot mun, niin mä oon sun. Jos sä oot mun, ja mä oon sun.
aika. Mä tutustuin kumpaakin suunnilleen siihen aikaan. Rakas Samuli, kun mä katson sua sun sinisiin silmiin, muu maailma katoaa meidän ympäriltä. Jonka sä saat musta tuntemaan sen, että mä olen erityinen ja just sulle täytyy. Mä lupaan tukea sua kaikessa ja uskoa suhun täysin. Myös silloin, kun sä et itse usko tai uskalla unelmaa. Mä lupaan, että yhdessä me pystytään mihin vaan. Me rakennetaan päivä päivältä meidän omaa rakkaustavia. Rakkaudella Sofia. Samuli, ole hyvä. Rakas Sofia. Ollaan tultu jo aika pitkä matka yhdessä. Kaikkien näiden teille rakkaiden ja läheisten ihmisten läsnä ollessa mä kysyn sulta, Sofia Aiello, tahdotko ottaa Samuli Tikan aviomieheksesi, olla hänelle uskollinen ja rakastaa häntä hyvinä ja pahoina päivinä loppuun asti? Tahdon. Kysyn sulta, Samuli Tikka. Tahdotko sä ottaa Sofia Aiellon aviovaimoksesi, olla hänelle uskollinen ja rakastaa häntä hyvin? Voinko esitellä tuoreen avioparin? Sofia ja Samuli Aiello Tikka, voitte suudella toisianne. Yeah! Ja Joeylla oli loistava idea, miten saadaan koko hääporukasta kiva muisto tuohon filmille. Niin otettiin se ja sitten siinä vaiheessa vieraat lähti valumaan kohti alkumaljapaikkaa. Ja me mentiin hyppimään ja juoksemaan tonne oliivipuiden alle. Yes. Ja katse nousee. Ihanaa, ja sit pusu. Ja onnittelumaalien jälkeen meillä alkoi tämmönen cocktail hour, missä oli just italialaisittain pieniä tämmösiä aperitiiveja tarjolla, tapaksia ja alkudrinkkejä. Ja siinä välissä me kerittiin sitten Kaasojen ja Bestmanien kanssa käydä ottamassa vielä kuvat. Jatkaa. Ja sit jatka tuota samaa äskeistä. Meininki. Hei, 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 hei
ja Joey oli käynyt ottamassa kaikista pienistä yksityiskohdista stillit sekä filmille pätkiä siinä vaiheessa, kun me seurusteltiin häävieraiden kanssa ja nautittiin noista ihanista koktaileista ennen kuin siirryttiin sitten illan dinnerille. Tänäänkin oli Viimeinen. Ja kaikki löysi huoneensa, kaikki se kirjattu sisään. Mut siis noi on tosi ihania. Ja huomenna aamulla linnut laulaa. Illan dinneri me syötiin pitkässä isossa pöydässä koko hääporukka, mikä oli mun mielestä aivan ihana. Ja tarjolla oli 4 ruokalajin menukokonaisuus ja siihen soveltuvat viinit. Ja käänny ja feikki heitä. Jälkkärisorbetin jälkeen taisi olla tää kuuluisa kimpun heitto, jossa oli todellinen kaksinkamppailu ja vauhtia vaarallisia tilanteita ei kyllä puuttunut. Sonja, näytä mitä sä sait. Mä sain ees jotain. KPS. Heitä uudestaan! Eli uusinta kierros piti tehdä ja kirjaimellisesti siellä kyllä mimmit heittäytyi kimpun perään. Ja sit tässä alkaa meininki, ihmiset! Hääkappaleen valinta oli aika helppo, koska tämä kyseinen biisi on kulkenut läpi meidän matkan, meidän semmoisena omana rakkauslauluna. Ja siihen liittyy tosi paljon ihania muistoja ja tunteita. Ja Samuli on myös aina soittanut tätä kitaralla, varmaan ensimmäisiä kappaleita, mitä se on ikinä oppinut. Ja muutaman kerran se on mullekin tätä soitellut. Tähän väliin fun fact tuosta meidän hääkakusta.
Mä halusin siis ison, korkean hääkakun. Ja koska meitä oli alle 50 henkilöä noissa häissä, niin nelikerroksinen kakku olisi ollut ihan too big. Joten he feikkasivat tuota hääkakkua kahdella alimmalla kerroksella, eli ne ei ollut kakkua, vaan ne oli jotain pahvia tai muuta vastaavaa. Tätä. Mitä on tuossa paikka? Mitä sinä mennä ristiin? Risti vaan. Kermasta kakkua. On hyvä. Ja go for it. Tosta päivästä ei kyllä puuttunut lasien kilinä ja kippistelyt ja maailman kauneimmat sanat ja puheet. Aina kun se on ihan synttäri. Mä laitan tämän biisin soimaan. Muistelen ensi hetkiä. Ja nyt se on iso enkeli. Silloin se on pieni enkeli. Nyt sillä on toinenkin enkeli rinnalla, Samuli. Nämä on mun enkeleitä. Onneksi olkoon. Kiitos. Kentällä valot sammuu. Me jäätiin sinne. Pestit perässä, yritän tulla. Mä näytin sulle sit lapsissa mallia. Voi tässä tehdä niitä. Ehkä. Kyllä. En mä voi muut sanoa, sä oot tosi tärkeä, sä oot aina ollut, sä tulet aina olemaan. Sä oot osa mua. Mulle ihan siskolta, ihan alusta asti. On aina ollut niinku helppo olla sun kanssa. Ja sä oot heti jotenkin tuntunut perheenjäseneltä. Kiilotat sen kuitenkin. Mut sunkaan on helppo olla, keskustella. Just saa semmoista. Kiitos. Yes. Mä Wilson nimeltään. Joo, mä kuvaan sitä. Wilsonille. Vielä ennen kuin päästiin Mille Moodiin, niin Samuli ja Laura oli tehnyt tällaisen yllätysohjelmanumeron, missä he esitti muutamat mun lempparibiisit ja toi oli jotenkin aivan ihana hetki. Kaksi mun rakasta ja jotain noin kaunista.
sama. Ei vittu, jäi surmeen siihen. Yritti väittää. Mitä väittää? Sori pojat, sori pojat. Osku näitä kameraa? Pitkä pläjäys häähumua kerrakseen. Toivottavasti sä tykkäsit videosta. Laita like ja tee joku kiva kommentti, jos video oli sun mieleen. Ja jos haluat vielä jotain lisätietoja, niin kysy tai tsekkaa Instagramista mun kohokohdat weddings, koska siellä on esimerkiksi kaikki vielä stillikuvat ja vielä ehkä jotain lisädetailsejä tosta koko päivästä ja ehkä myös päivistä ton hääpäivän ympärillä. Ja kiva, jos joku saa noista jotain inspiraatiota vaikka omiin häihin ajatellen. Ja vielä kerran iso kiitos Joeylle. Tää oli niinku yhden miehen show. Hän otti niinku videot, stillit, päivää ennen olevalta dinneriltä, brunssilta. Ihan mieletön niinku suoritus yhdeltä kuvaajalta. Ja sit, että hän on vielä tärkeä ystävä meille, niin toi oli niinku täydellinen valinta. Aito ammattilainen, kyllä. Mut hei, kiitos kauheasti. Nähdään ensi videossa ja muista tilaa mun kanavaa. Moikka!